Se on Sörseikosa, terve! Vittu mikä show! Jarmo Eklund ihan kävi vastaamassa niihin siihen mun videoon ja siihen mun yhteisöpostaukseen ja sitten niin vittu oikeesti naurattaa. Jarmo Eklund, vaan että miten tää asia liittyy suhun? Eihän se kuva oo ees susta! Siis oikeesti, Jarmo Eklund luuli oikeesti, että se on joku palefacein kuva ja rupee mulle niinkö mulle rupee itkemään, että miksi sä otat kantaa tähän näin. Eihän se kuva ollut edes susta. No mähän kävin, no Jarmo Eklund nyt poisti omia kommentteja. Mä kävin kommentoimassa, että selappas pikkusen mun videota alaspäin. Niin sieltä löytyy vastaava pikkukuva mun yhdestä videosta. Siis oikeesti. No en ota kantaa, että onko tuo Jarmo nyt käsittänyt jotain väärin, koska Ollihan koko ajan hokee, että Kokkolan paleface, muuta tämmöstä, mut jos on käsittänyt, niin no tästä erittäin suuri kiitos Ollille. Olli järjesti taas tässä Jarmon keississä meille taas vähän viihdettä. Siis vittu oikeesti, ei, voiko, siis miten vittu oikeesti joku saatanan Jarmo Eklund rupee vittu väittämään, että se ei oo mun kuva, että miksi mä otan siihen kantaa? Ei vittu, kai mä nyt saatana oman kuvani tunne. No, ei siinä. Taas tuli kyllä erittäin hyvää viihdettä. Ja sitten muuten vielä yksi juttu. Mä tuossa huomasin, kun mä katsoin, niin Beckmanilla on tällä hetkellä lähetys, niin Beckman on poistanut sieltä yläkulmasta sen lähetyksistä sen Zetan. Ja sillä on nykyään VKK:n logo siellä. Elikkä tästähän nyt voi heti suoraan tulkita sen, että VKK tukee aivan avoimesti Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainassa. Siis VKK oikeesti aivan avoimesti tukee Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainassa. Ei vittu oikeesti. Mutta, eikä tässä sen ihmeempää töihin ajelemassa ja vielä sen verran Jarmo Eklundille, että se kyseinen kuva oli mun. Ja mä tuun vaikka vielä omassa huomisessa liveessäni selaamaan omia videoitani, että sieltä tulee se sama kyseinen pikkukuva. Joten Jarmo Eklund, siinä kuvassa ei ollut paleface, niin kuin sä luulit ilmeisesti, että se on paleface. No, mä nyt en joka päivä itke saatana Iltalehtiä ja Iltasanomia, kun maahanmuuttajille on niin vaikeaa, niin kuin paleface tekee. Mikä Karri Miettinen, mikä se oikealta nimeltään on. Mutta ei siinä. Ja vielä sulle, Jarmo, että mua oikeasti kiinnostaa, että paljonko sulla on ollut laittomia kiinniottoja, jos sulla on näytetty joku video, että seurata tätä henkilöä. Tai jos poliiselta tullut, että jos tämmönen henkilö näkyy, niin vittu nappaa kiinni se. Kuinkahan monta laitonta kiinniottoa sulla on, tai kuinka monta henkilöä sä oot ottanut väärin perustein kiinni? Jos et sä vittu kuvasta tunnista mua ja palefacea. Ei vittu sä niinkö oikeesti oot säälittävä. Mutta ei mitään, mä rupeen sä ihan pikkuhiljaa tulemaan työpaikan pihalle ja näköjään mulla alkaa minuutin päästä työt. Vähän ehkä meinaa mennä tiukille tuo töihin meno, mutta ei mitään, huomenna liveä ja naureskellaan tulee Jarmolle sitten vielä huomenna vähän lisää. Noni, se oli Sörseikosa. Selvä, kiitos, hei.